Edustaja Rantanen. Nimi mainittu. Arvoisa puhemies! Täällä kauhistellaan veronalennusten työpaikkojen, kuinka paljon se maksaa yksi työpaikka näillä veronalennuksilla, mutta haluan muistuttaa tässä kohtaa, että tämä hallituksen tärkein työllisyystoimi eli oppivelvollisuuden pidentäminen maksaa 1 000 000 per mahdollinen työpaikka per vuosi. Tämä jos mikä on kallista työllistämistä. Ja toinen asia, mitä tähän asiaan haluan sanoa, on se, että kun tämä oppivelvollisuus pidennetään 18 ikävuoteen, niin eihän nämä ihmiset ehdi suorittaa sitä toisen asteen tutkintoa, kun ne, jotka nyt keskeyttää, tulevat todennäköisimmin keskeyttämään myös silloin, kun täyttävät 18. Eli tämä ei mikään kyllä hokkuspokkustemppu ole, ja nämä rahat pitäisi suunnata jopa vähemmällä rahalla selvittäisi, kun se suunnattaisi oikein ja kohdennettaisiin sinne, minne se kuuluu, eli sinne noin 16%, jotka tällä hetkellä eivät sieltä toiselta asteelta selviä. Edustaja Pitko.